15. Viisi, neljä, kolme, kaksi, yksi, aja. 8, oikea eri, 4, vasen täys, 6, risteys vasen nopee. Eli 6 ja risteys vasen nopee. Tästä. 8, hae, risteys oikea K, älä. 6, oikea helppo, 100, hae, risteys oikea nopee, älä ja pidä. 3, risteys vasen K, tilaa. 8, hae, risteys oikee K, 5, tilaa, vasen eri 2, hae, pitkä vasen K, pyöree, tilaa, ja lopussa älä, 6, risteys oikee nopee, ja pitkä oikee helppo, 4, risteys vasen nopee, pyörätielle, suojatiemerkin takaa. Ja pitkä oikein helppo lopussa, älä. 6, vasen K, kirraa. Eli vasen K, kirraa. 8, oikee täys. Ja piru pitkä oikee eri yli, älä. 4, huomio, vasen K, tarkka. Heti oikee ja vasen eri. 3, lyhyt oikee älä ja vasen eri älä. 2, lyhyt oikee heti risteys, vasen nopee älä. Ahdas, 2. Lyhyt vasen sisästä heti oikee risteys, oikee nopee ahdas. Ja oikee helppo, 8. Pirun pitkä vasen eri, 100. Lyhyt vasen K, pidä, 4. Risteys oikee nopee. Eli lyhyt vasen K, pidä, 4. Risteys oikee nopee. Tosta. Ja maali.